Säkkijärven polkka. Terve hyvät katsojat. Mä sain mun kaverilta tai toverilta Sotilas M, eli sen YouTube-kanava on Miro Tarkkanäkijä. Se on yksi Sotilaiden liiton jäsen. Niin mä sain siltä rippilahjan, eli rippikoululahjan. Niin aloitetaan. 1 markan kolikko. Kiitos. Sitten tää on nyt toinen tällainen rippilahja esittelyvideo. Sitten 5 tällaista Vyrtin tällaista niinku, jolla voi pyyhkiä vaikka silmälaseja tai sitten puhelinta, jos puhelin on likainen, niin 5 tällaista. Kiitos näistä. Sitten Minecraft-kortteja. Mustekala. Enderman, ja tossa näkyy myös zombi. Sitten Steve jossain. Sitten vuohi. Kaksi tällaista luurankokorttia. Sitten kani tai pupu. Sitten lumiukko. Sitten naali tai lumikettu. Ja sitten joku tällainen Atlantis. Niin, mä ja Sotilaiden liiton jäsenet perustettiin uusi kanava, jonka nimi on Mankronit. Käykää tilaamassa sekin. Siihen tulee sisältöä meidän sketsisarjasta Mankronin veljekset. Sitten mä sain Pokemon-kortteja. Parasect. Kufant. Alolan Golem. Kombusken. Lokix. Bombirdier. Bombirdier. Sitten Galarian Stunfisk. Mä pyyhin tosta äsken vähän hikeä. Sitten Dark Energy. Audino. Ja Holo Noivern. Sitten mä sain tän takin. Hieno. Hyvin mahtuu. Sitten Dumleja. Ja sitten vielä 2 asiaa. Vyrtmuki. Kiitos tästäkin. Kiitos kaikista. Ja sitten, kun mä fanitan Tapparaa jääkiekkojoukkuetta, niin mä sain siltä Tappara tällaisen lipun. Perustettu 1955.
tällä kaudella tulee 70 vuotta täyteen. Kiitos hyvä sotilastoveri Mirro Tarkkanäkijä näistä lahjoista. Pistäkää kommenttia, minkä videon mä voisin tehdä seuraavaksi. Kiitos tämän videon katselemisesta. Käykää tilaamassa Sotilaiden liitto, Sotilas C, toi Mangronit, Miro Tarkkanäkijä ja sitten tilatkaa tää mun kanava. Ja sitten jos haluatte tilata, niin tilatkaa toi no niin, siinä olikin. Niin, laittakaa kommenttia. Tää video taitaakin olla tässä. Hetkinen, ei oo vielä. Muistakaa syödä hernekeittoa ja juoda kahvia. Nyt tää video on ohi. Moikka moi!